No elämästä oli monenlaisia unelmia. Unelmia mä luulisin, että myös minä, vaikka pojat niistä harvemmin puhuu, niin haaveilin ydinperheestä ja tämmöisestä seesteisestä kotielämästä, mutta noin niin kuin laulajan urasta mä en haaveillut koskaan. Et kyllä alun perin mä halusin olla joko näyttelijä tai urheiluselostaja. Ja sitä urheiluselostamista harjoiteltiin ankarasti. Pelattiin, se oli jatkuvaa huutoa kaikki päivät. Pelattiin poikien kanssa jalkapalloa ja selostettiin itse koko ajan. Tai tehtiin siis niin kuin mitä lajia vaan, niin selostettiin. Se kävi aika lailla, rupesi hengästyttämään, juosta vaikka 3 tonnin esteitä ja selostaa koko matka. Oikeastaan tämmöinen niin kuin lauluja mä tein jo teini-iässä ja tykkäsin niitä laulaa, mutta en koskaan haaveillut, että mä tekisin sitä työkseni. Mä ajattelin, niin kuin yksi kriteeri hyvästä elämästä ainakin mulle on ollut se, että on saanut lahjan johonkin ja sitten kun sitä on sinnikkäästi ja uskollisesti käyttänyt ja jalostanut ja niin kuin saanut iloa sen lahjan käyttämisestä, mutta myös niin kuin käyttänyt sitä silloinkin, kun on tuntunut, että se on pelkkää pään seinään hakkaamista, niin kun on ollut uskollinen sille kutsumukselle, mikä on jossain vaiheessa kirkastunut, niin matkan varrella on tullut sitten esiin kaiken näköistä ja uusia asioita, joista huomaa olevansa innostunut, jotka huomaa, että ne onkin mulle tärkeitä. Ja sitten näin niin kun katsoo sitä tietä, miten on tullut tähän päivään, niin tuntuu siltä, että mitään ei ole jäänyt hampaankoloon, että päinvastoin on saanut paljon enemmän kuin osas odottaa. Täällä jotenkin kaikki ongelmat on kauhean paljon abstraktimpia ja elämästä tapaa tulla vähän semmoista niin kuin haeskelua. Niin kuin, ei ole oikeasti, niin kuin, me kaivataan sitä, että me oltaisiin oikeasti läsnä omassa elämässämme, mutta siellä sitten taas juttelin näiden tyttöjen kanssa, jotka oli siis AIDS-orpoja, joiden kanssa me vietettiin leiri, niin sitten juteltiin niiden unelmista, niin se oli oikeastaan aika niin kuin se merkittävin ero, minkä huomasi, että heidän unelmansa oli todella konkreettisia. Semmoisia, niin kuin, että mä saatoin haaveilla tietysti konkreettisista asioista lapsena, urheiluselostajuudesta tai jalkapalloammattilaisuudesta, mutta sitten niin kuin paljon semmoisista asioista, jotka niin kuin ei ole konkreettisia, semmoisista niin kuin omistamisesta ja kaikesta tämmöisestä. Mutta että siellä esimerkiksi kysyttiin näiltä tytöiltä, että minkälaisen miehen haluat, kun kasvat aikuiseksi. Niin sitten yleisin vastaus oli, että lääkäri. Ja toiseksi yleisin vastaus oli, että autonkuljettaja. Ja sitten niin kuin koitti vähän kaivaa niin kuin pintaa syvemmälle, että minkälainen sen miehen pitäisi olla. Koska jos Suomessa esität sen kysymyksen, niin sitten tulee niin kuin pitkä lista erilaisia ominaisuuksia. Luotettava ja huumorintajuinen ja komea ja siis näin poispäin. Mutta nämä sanoi ammattinimikkeitä ja sitten kun koetti kaivaa sen, että minkälainen se lääkäri pitäisi olla, niin semmoinen, jolla on säännölliset tulot. Sen huomaa, että ihmisiä kiehtoo se, kun kertoo jonkun sydäntä särkevän ja riipaisevan tarinan jostain ihmiskohtalosta siellä. Mutta minua ei oikeastaan semmoinen piehtarointi kurjuudessa sillä lailla kiinnosta. Että mieluummin kertoo sen, että 50 eurolla tyttö käy koulua vuoden ja sillä on valtava merkitys hänen tulevaisuuteensa ja koko perheen tulevaisuuteen. Ja että jokainen meistä voi pienellä osallistumisella niin kuin tehdä sen mahdolliseksi. Mä en voi ajatella, että mä olisin jotenkin osaton niin kuin siihen, mitä tapahtuu muualla maailmassa. Mä kuitenkin, mun ajattelu ja ihmiskuva lähtee siitä, että ihminen on Jumalan luoma, Jumalan kuva ja sellaisenaan niin kuin mittaamattoman arvokas ja kaiken avun arvoinen. Ja kun mä luonnostani ajattelen näin, totta kai itsestäni, mutta myös niin näin mun läheisistä täällä, niin mun on pakko antaa se sama arvo ihmiselle, joka asuu jossain muualla, jota mä en tunne. Enkä mä voi niin kuin ajatella, että mä voin pestää käteni siitä, jos jossain tarvitaan apua. Mä en voi ajatella, että se ei kuulu mulle. Ja sitten niin kuin se nousee jälleen tuosta ihmiskuvasta, että ihminen on Jumalan kuva. Pyhästä syntynyt ja pyhä. Mä ajattelin, että me molemmat ollaan semmosia ja meidän tulisi nähdä niin kuin toisemme semmosina ja kohdella toisemme semmosina. Vaikka se on helppo sanoa siihen nähden, kuinka helppo se on tehdä. Pienokaisen tuoksuvaa, uusi voima, kaikki voipa, viattomuus otsallaan.
Pian hän maasta nousi, löytää avosylin, kaiken mitä tarjoo lyhyt lumon lapsuuden. Katson häntä hiljaa, tiedän muuta en, on kaunis ihminen. On sentään kaunis ihminen. Koulun piha täyttyy, niin kuin aina aamuisin. Hän seisoo vasten kylmää seinää, niin kuin teki eilenkin. Mykkänä hän seuraa, kuinka ilkamoiden toiset ohi kulkee suureen tulevaisuuteen. Koulun kylmä seinä soittokellojen on kaunis ihminen. On sentään kaunis ihminen. Hän nojaa linja-auton huurtuneeseen ikkunaan. Taas lienee pitkä työläs päivistä yksi takanaan. Unelmiaan seuras, otti niistä vastuun, täyttää tehtävänsä rientäessä vuosien. Pysäkille valoon, katulampujen, kaunis ihminen, on sentään kaunis ihminen. Vielä yksi autokuorma, tänään viedään kaupunkiin, kun lapsista myös nuori omilleen jo muutettiin. Äkkiä on niin, talo käynyt hiljaiseksi. Äsken vielä raikui naurut kipurakkauden. Käteen toisen tarttuu hetken viipyen. Kaunis ihminen, on sentään kaunis ihminen. Iltauutiset ja säätä, kello käy jo 9. Viime vierailusta viikko, koskahan ne kerkiää. Pettymys ja riemu, haaveetkin jo maaksi, tyrskyn jälkeen haaksi, tyvenessä seisahtaa. Kuvat lasten, kuvat uutisten, on kaunis ihminen, on sentään kaunis ihminen, kaunis ihminen, kaunis ihminen.